on Kristina. Ja ajattelin, että on just tänään oikea aika ja paikka tulla puhumaan siitä, mitä voi tapahtua, kun yksi mies, pieni mies Amerikassa kuulee ja seuraa Jumalan tahtoa. Ja, että se varmasti tulisi siellä paljon todistuksia, mutta että nyt mä olen ainakin täällä ja haluan siitä puhua, koska se oli todella valtava, minkälainen muutos on ollut mun elämässä. Ja niin sitten olikin sitten syyskuussa, kun yksi tyttö siellä takarivissä, joka oli ollut Jumalan lapsi jo 12 vuotta, mutta oli valitettavasti mennyt takaisin maailmaan ja langennut syntiin ja oli siellä taistelussa 7 vuotta, kun koko ajan sydämessä oli semmoinen kaipaus, että haluan takaisin, mutta olin jo niin kuin maassa rikki sisältä, että mulla hävetti niin kuin mennä Jumalan eteen. Mä tunsin itsensäni likaisena ja niin epäpuhtana ja mun hävetti kaikki se, mitä mä olin tehnyt. Ja, että mä olin niin kuin mennyt hänessä kauan, vaikka mä rakastin hänet niin paljon. Ja kaikki se valtava syy oli mun sisällä. Ja mulla oli niin kuin Jumala, mä tiesin, että hän on ja mä olen hänen lapsi, mutta mä en uskaltanut mennä hänen eteen. Ja sitten kuitenkin Jumala johti meitä sinne Haroldin kokoukseen ja oikeasti mä en muistakin, mitä siellä puhuttiin, koska varmasti Pyhä Henki teki sen aikana mun sisällä töitä ja ainakin me rukoiltiin siellä yhdessä, niin kuin noustin kaikkia kova äänellä ja siellä oli just semmoinen niin kuin uuteen rakkauteen ja anteeksi pyyntöön ja myöskin me rukoiltiin Jumala Pyhä Henki tulta. Niin, ja sitten sen jälkeen mä kun menin kotiin ja niin, että ei mitään niin kuin semmoista vielä tapahtunut, mutta 20. päivä syyskuuta tapahtui mun elämässä semmoinen asia, mitä on muuttanut mua niin kuin kokonaan, että oli Kristiina ennen sitä ja nyt on Kristiina sen jälkeen. Ja se oli sillä, että mä ajelin Kuhmaiselta Helsinkiin päin ja mä olin yksin siellä autossa ja rupesin ylistämään Jumalaa. Ja tuli yksi valtava rakkaus mun päällä. Semmoinen lämmin, Pyhä Henki tuli niinku sinne autoon mun kanssa ja valtava ilo. Ja mä en pystynyt puhumaan, mä en pystynyt tekemään mitään, mutta se oli niin ihana kokemus. Et se oli niin valtava, että mä olin niinku halvantunut sinne rattiin ja ajattelin koko ajan, että pystyks mä ajamaan autoon. En mä pystynyt mitään muuta tekemään, kuin vaan mä ylistin Jumalaa ja sitten Jumala tuli puhumaan mulle sillä City-seurakunnalla, mistä mä en tietänyt silloin vielä mitään. Tuli puhumaan ja lupasi City-seurakunnalle, niin kuin meidän seurakunnalle nykyisin sitten oma tulta, että Jumala on kuullut seurakunnan pyyntöjä ja rukouksia. Ne on rukoillut, seurakunta on pitkä aika rukoillut tulta ja Jumala nyt lupasi niin kuin tuota meille tulta niin, että ihmeitä tulee tapahtumaan. Ja että kaikenlaista ihmeitä tulee tapaa ja me mennään niin kuin todistamaan ulospäin Jumalasta, kun me ollaan saanut sen tulen. Ja semmoinen sana oli sit mun sydämessä ja se tapahtui, se oli kesti 3 tuntia koko se prosessi, mitä siellä sitten tapahtui. Niin, ja sitten me tultiinkin sitten sunnuntaina tänne päin. Ja mä olin matkalla tänne päin, mä kokin jo, että mä oon nyt menossa kotiin. Mä en nähnyt ketään ja mitään, mutta mä tiesin, että mä oon menossa kotiin. Ja mä tulin tänne ja mä muistan, että mä juoksin tänne Seppo eteen ja sanoin, että terve Seppo. Tässä mä oon, minä oon Kristiina ja mä oon nyt kotona. Ja mulla oli semmoinen valtava rakkaus, niin kun mä muistan, mä sanoin Seppolle vielä, että mä rakastan sinua ja halasin hänet. Niin, ja mä halusin nyt vielä niin kertoa, mitä nyt oikeasti sen jälkeen on niin tapahtunut muutoksia mun elämässä. Että,
että kun Jumala tuli, tulee oikeasti, että mitä sitten se tekee, että se polttaa sua niin kuin kokonaisesti. Kaikki mitä sulla on, kaikki sinun ajattelun takaa, kaikki sinun mielenlaatu, kaikki mitä sun sisällä on ja sun elämässä, kaikki se polttaa tuhaksi. Että se lopuksi seisät hänen edessään, sun niin kuin kädessään semmoinen tuhkaa ja sitten tulee Jumala ja rupeaa laittamaan asiat ympäri sun elämässä, sun sisällä, sun ajatuksessa, kaikessa, sydämessä, kaikki muuttuu. Että Jumala tuli jo niin väkevää, että se on oikeasti semmoinen, mitä tuo sun elämän. Poltta kaikki ja sitten vieläkin polttaa. Mä varmaan olen polttanut semmoisia asioita, mitä mä vielä en ole vielä ymmärtänyt. Koska siitä mä oon 2 kuukautta niin mennyt ohi. Niin, et sitten vielä tuon vain semmoisia näyttöjä. Yksi oli se, että Jumala toimi heti tänne seurakuntaan. Mä sain heti kotiin, oli niin kuin yksi, mikä tuli niin kuin semmoinen rakkaus. Toinen juttu oli, että minun autossa Nova muuttui ja ylistysmuusikiksi. Minä, jotka koko on aina katsonut televisioon, no semmoinen varmasti 3 tuntia päivässä vai enemmän, televisio, TV on meillä kotona kiinni, sitä ei ole aika siihen. Sitten mitä? Jumalan sana. Kun aikaisemmin mä tiesin, niin kun mä olin Jumalan luona, että mä tiesin, että on tärkeää lukea Raamattu ja sitten mä lukesin sitä ja se on nyt tämmöinen käsky, mutta nyt mä niinku odottan, että mä saisin lukea sitä, koska se on niin elävä, se niinku näyttää mulle, mitä Jumala sytä on ja mitä hän puhuu ja niinku mä syön sitä, kun mä olisin enemmän aikaa niinku lukea sitä, että se on kaikki niinku oppis ihan erilainen kuin se oli ennen. Ja mitä vielä, kymmenys on semmoinen juttu, mistä mä en ymmärrynyt. Mä muistan ennen sitä, mä just Immolle sanon, että milloin mulle tulee semmoinen usko, että mä oikeasti luotan, että mä annan sen pikkusen, mitä mulla siellä se pikkuinen palkka, että mä annan nyt sen kymmenysen sieltä pois, että mä tietysti uskon, että Jumala se anna. Mutta sen jälkeen mulla on edes ajattuttakin, että se ei kuulu hänelle, sillä ei ole mitään tämmöistä miettimistäkin, kun se kaikki, mitä mulla hyvä on, se tulee ylhäältä. Et kaikki se, mitä me puhutaan täällä, opetetaan, että me ollaan Jumalan lapsia ja kaikki tämmöinen juttu tuli mulle eläväksi, että se oikeasti on se. Ja Jumala se rakkaus oli kuin, ja mun suhe niin kuin Jumalaan on ollut todella läheinen, mitä mä koskaan ei ole kokenut, semmoinen todellakaan intiiminen suhe kuin aikaisemmin. Niin rukoilu oli, että nyt pitää rukoilla, okei, Jumala, niin semmoinen. Mutta nyt mä voin 3 tuntia peräkkäin ja mä halusin vielä lisää. Et niin kuin aina olla hänen lähellä ja istua niin kuin Jeesuksen jalkojen juurella ja mä oikeasti niin kuin rakastan Jeesusta samalla tavalla niin kuin Maria, että pestä hänen jalat ja kuivata juuksilla ja voitella sitä. Että niin kuin mun sisällä on kaikki muuttunut ja mä olen vaan valmis niin kuin palvelemaan Jeesusta. Ja se tapahtui nyt sen takia, että yksi pikku mies sieltä Amerikasta tuli ja hänellä oli niin kuin usko Jumalaan ja se rukoilu, mitä siellä kaikki tapahtui, on toi muutoksen niin kuin minun elämään ja sen mukaan varmaan mun lasten elämään ja kaiken muuhun, mitä se tulee vaikuttamaan vielä lisää varmasti, että tänä voi olla sinun ilta. Sen takia mä sanon, että tänä voi olla sinun ilta, että avaa oma sytä ja avaa kaikki, mitä sulla on ja anna itsensä Jumalalle. Oikeasti se tekee ihmeitä, semmoisia ihmeitä, että mä en tunnista sitä Kristiina, ei tunne, kuka se oli. Et nyt on ihan uusi ja aina on mahdollisuus tulla takaisin. Joo, amen. Joo.